vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten... Hola, meillä se nimi on Jontaloksien Taro, että tuolla uuden videon parina videojen on pientä ilmoitusasia. Joo. Mä saan vanhan puhelimen takaisin. Se Samsung Galaxy A12. Se on niin hyvä puhelin. Äiti suostus vihdoin viimein lähettämään sen korjaukseen. Korjaukseni. Mä sain jonkin päästä taas se hyvä puhelimen takaisin. Ja joo. Sitten tulee sitten parempia videoita. Tai siis parempia kuvia ja videoita ja sen sellaista. Mä rupean enemmän sitten päivittelemään tuota Instagram My Storya ja TikTokia. Ja en ole sen takia viittinyt nähdä TikTokia, koska tässä A02S on aika huono kamera. Niin heti kun puhelin on tullut korjauksesta, niin mä rupeen heti tekemään 10 YouTube-videoa, 10 TikTok ja päivittelemään aktiivisesti tota Instagramin My Storyn juttua. Joo. Ihanaa, että äiti suostus viemään toi, tai lähettää korjaukseen, vaikka tuleekin kallista, niin mä haluun hyvänlaatuisia videoita ja striimejä. Ettei ni oo niitä pyöreitä, mitä liikkuu koko ajan. Ja mä rupeekin sitten käyttää sitä vaikka kameraakin vlogeissa aina välillä. Et joo. Ja huono puoli tässä puhelimessa on nää kamera. Nää mitä mulla on nyt on käytössä, niin tää kamera plus lisäksi tallennustila on aika peemäinen. Tässä on 32 gigaista tallennustilaa. Et joo. Ihanaa, että meitsi saa mun vanhan puhelimen jossain vaiheessa ajaa sen olikin tonne. Joo. Mutta joo, se on moro. Ilo kanava. Hei!